Minun ei silloin kaljapää. Se tykkää käydä pyöräilemässä illalla valojen kanssa. Vähän samanlainen pää kuin mulla. Ja sen nimi on Vesa. Semmonen aika hauska. Ja se tykkää myös katsoa ohjelmia illalla niin myöhään jo. No, semmonen kiva iskä. Kerronko, missä se on töissä? Sillä on työhousut, kun se rakentaa kellaria. Ja sillä on myös likaiset kengät, ja kun se tulee sieltä kellarista. Kirjastossa. Ja että se on vieläpä johtaja siellä. No, sillä on lyhyet hiukset ja sit myöskin lyhyet parta. Sellainen, sillä ei ole tukkaa, kun se on kalju ja leikittää leluilla ja kaikkea semmoista ja pelaillaan ja niin. Ajellaan veneellä. No, pelataan iPadilla tai puhelimilla Afrikan tähteen. Ja joskus katsotaan illalla myöhään ohjelmia. No, käydään taluttamassa remua ulkona ja sitten pelataan. Pelataan usein. Siellä on veneellä. No, kun se osaa leikkiä minunkaan. Kyllä se osaa leikkiminen, kun se menee aina piiloon välillä, kun mä heitän niitä pommeja. Niin. Kun mun iskä on hassu. Tehdä isän karuhkaa. Kun ajellaan kelkalla. No, silloin kun me lähdetään joskus illalla, niin pyöräilemään lamppujen kanssa. No, silloin kun me leikittiin sen kanssa sitä tyynytystä. Kun se joskus kutittaa. Kun me pelataan. Rakentaa. Se osaa. No, osaa ainakin leikkiä ja osaa pyöräillä ja osaa pelata Inka Orletta ja Afrikan tähteä. Olla hauska. No, joskus se laittaa kyllä ruokaa, niin hyvin niin ruokaa ja lettuja. En mä tiedä. Se osaa vaan kaikkea. Oliko vaikea kysymys? Mitä? Oliko vaikea kysymys? Oli. Rakentaa yhtä hirroja. Ne on vähän kuin leekoja, mutta semmosia erilaisia juttuja. Sitä. Yhden käen kärrynpyörää, mutta
Minä olen kyllä opettanut sille tavan kärryn pyörän. En tiedä. Kiva ajella veneellä ja moottorikelkalla ja sitten vielä kiva, kun vedät rattikelkalla. Hyviä terveisiä. No, en vielä tiedä. Minä haluaisin toivottaa iskälle hyvää kellarin, kun iskä rakentaa sitä kellaria. Terveisiä Paavolta, kaikkein hauskin isi.